Moi. Lasselta terkkuja. On se ihme äijä. Se ehti lyhyen keskustelun aikana paasata ja herkistyy. Ja tietysti puhuu se lempi aiheesta, eli susta. Mika? Mä näin ihan kauheata painehystä. Millaista? Emiliasta. Se vuoti verta. Ja se uhkasi, että mäkin joudun kärsimään, koska sekin joutui. Rakas, sulle ei tapahdu mitään pahaa. Sä et vienyt sen sydäntä, etkä aiheuttanut sitä onnettomuutta. Ja tää on sen tahto. Se halusi pelastaa jonkun toisen, jos näin kävisi. Ja se elimi on varmasti jollain muillakin jo. Hei, sillä ei ole mitään syytä vihata sua tai haluta sulle mitään pahaa. Kyllähän mä järjellä ymmärrän ton kaiken. Mut mä silti pelottaa, että Emilia on mulle vihanen. Et se pysäyttää mun sydämen. Tai siis sen oman sydämen. No on kyllä todella paska tuon puolen, jos miettii vaan kostoa. No joo. Ehkä mä oon vaan kattonut liikaa kauhuleffoja. Se, että se Emilia kostaa, sulla ei ole mitenkään mahdollista.